Jos olet joskus kävellyt tai ajanut Tampereen keskustassa lähellä rautatieasemaa, olet varmasti nähnyt ison linnamaisen vanhanaikaisen rakennuksen korkeine torneineen ja isoine ikkunoineen. Tämä on Tampereen tuomiokirkko, jolla on yli 100-vuotinen historia. Alun perin Johanneksen kirkkona tunnetun tuomiokirkon rakentaminen kesti kaikkiaan 5 vuotta ja 3,5 kuukautta. Helluntaina 1907 käyttöön vihitty kirkko maksoi yli 750 000 markkaa. Nimi muuttui tuomiokirkoksi, kun Tampereesta tuli piispankaupunki vuonna 1923. Se rakennettiin arkkitehti Lars Sonkin piirustusten pohjalta, ja sen taiteellisen kaunistuksen toteuttivat taidemaalarit Hugo Simberg ja Magnus Enkel. Kirkkoa arvostetaan Suomen kansallisromanttisen arkkitehtuurin päämonumenttina, samalla kun se on ajan rakentajien ja käsityöläisten uljas taidon näyte. Kirkon rakennustaiteellista merkittävyyttä osoittaa, että sen pääpiirustukset olivat esillä Pariisissa keväällä 2000. Kirkko-opas Emmi Peltonen esittelee meille tarkemmin kirkon historiaa ja sen maailmallakin tunnettua taidetta. Elikkä tässä isossa lehtereitä kiertävässä maalauksessa on kyse teoksesta Elämän köynnöksen kantajat, jonka on maalannut Hugo Simberg. Ja tässä 12 tällaista pikkupoikaa kantaa tämmöistä piikkejä ja ruusuja sisältävää köynnöstä. Ja tämä köynnös tosiaan symboloi elämää ja nämä pikkupojat sitten kantaa tätä elämän köynnöstä. Ja tässä sitten teoksella on haluttu kertoa, kuinka jokainen kantaa vähän omalla tavallaan tätä elämäänsä, että toisille se on helpompaa ja toisille se on sitten paljon raskaampaa. Eli siellä on yksi poika, joka kulkee hyvin kumarassa ja sitten taas toinen, joka voi hyvin ylpeänä astella. Ja toinen tulkinta tälle teokselle on sitten se, että tässä nämä 12 pikkupoikaa edustaa Jeesuksen 12 opetuslasta. Ja silloin täällä tänne vaaleamman sävyiseen metsään on kulkemassa ensimmäisenä Pietari, joka oli tämä Jeesuksen luotto-opetuslapsi ja ehkä läheisin näistä opetuslapsista. Ja sitten taas täällä toisella puolella ensimmäisenä tuonne synkempään metsään astelee Juudas Iskariot, joka petti Jeesuksen. Ja siellä sen takia siellä metsästä löytyykin harakka, tuollainen lintu, joka on häpeän symboli. Ja sitten siellä on puu, jossa on 11 liekkiä, eli kuvastamassa sitä, että kun poikia on 12, niin sitten yksi on joukosta poissa ja Juudas on pettänyt Jeesuksen. Ja samoin puuhun sitten luikertaa vielä käärme, joka on tällainen synnin ja pahuuden symboli. Eli tämän kirkon ovat somistaneet sitten pääosin 2 eri maalaria, Magnus Enkel ja Hugo Simberg. Hugo Simberg oli ensimmäinen, joka aloitti sitten maalaustyöt kirkossa sisällä 1904. Ja hän aloitti kirkon katosta ja siitä, että maalasi tuonne korkeimmalle kohdalle käärmeen, jolla on omena suussa. Ja käärmehän on tällainen synnin ja pahuuden symboli ja tämä omena sen suussa sitten kuvailee tätä hyvän ja pahan tiedon puusta otettua omenaa, jonka käärme houkutteli Eevan ottamaan ja tapahtui sitten syntiin lankeemus. Eli kirkosta ja sen katosta löytyy sitten myös hyvin paljon tästä ruusukuviota, ruusuja, sitten tällaista orjan tappuraa. Ja sitten tämä kirkko on hyvin epätyypillinen juuri siinä, että täältä ei löydy suoraa kristillistä kuvausta juurikaan, ei löydy kuvia Jeesuksesta, mutta sitten Simberg, joka on nämä maalannut nämä ruusu- ja orjantappurakuviot tänne kattoon, niin hän on tuntenut hyvin keskiaikaista symboliikkaa taiteessa ja tiennyt sen, että tällainen punainen ruusu on sen maljan vertauskuva, johon Jeesuksen veri vuodatettiin. Ja niinpä Simberg on sitten näillä ruusuilla, joita on joka puolella kirkkoa halunnut luoda sitten sen vaikutelman, että Jeesus onkin täällä sitten kaikkialla näiden ruusujen muodossa.
Elikkä alttaritaulun nimi täällä tuomiokirkossa on Ylösnousemus, ja se on tällainen hyvin kaksijakoinen teos. Taiteilija Magnus Enkel on halunnut jakaa sen tällä tavalla, että vasemmalla on tämä konkreettinen haudoista nouseminen, eli ihmiset kapuavat sieltä maan sisästä ja sitten tätä keskikohtaa lähestyessään sitten voimistuvat ja saavat ihmismäisemmän muodon ja olemuksen. Ja sitten tässä oikealla taas on tällainen kulkue, joka kulkee kohti valoa ja kirkkautta, kohti taivasta. Ja tässä kulkuessa tällaisilla erilaisilla vaatetuksilla taiteilija on sitten halunnut kuvata sitä, että tämä ylösnousemus on kaikille maapallon kansoille ja ihmisille varattu. Kaikki pääsevät mukaan. Ja tässä kulkueen kärjessä tällainen nais- ja miespari ovat edustamassa Aatamia ja Eevaa, ensimmäisiä ihmisiä, samoin heidän vieressään nainen ja pieni lapsi ovat sitten Jeesuksen ja neitsyt Marian symbolia. Tässä toisella pikkupojalla, joka jo itse kävelee, on palmun lehvä, palmun oksa kädessä, ja se on tällainen perinteinen voiton ja juhlan symboli. Tämä on siitä hyvin epätyypillinen alttaritaulu, että kuten koko kirkossa ei ole hirveästi tällaista suoraa kristillistä symboliikkaa tai sanomaa, niin myöskään tämä alttaritaulu ei sinänsä suoraa näytä mitenkään kovin erityisen uskontoon liittyvältä, mutta sitten täällä kirkossa se saa kuitenkin merkityksensä. Elikkä kirkon saarnastuoli on sitten myös taiteilija Hugo Simbergin suunnittelema, ja siinä on tällainen orjantappurakuvio, ja sitten tähän orjantappuraan on takertunut tällaisia kyyhkyn siipiä, ja kyyhkyhän on pyhän hengen ja tämmöisen viattomuuden vertauskuva. Sitten tässä saarnastuolin jalassa hieman heikosti erottuu, mutta siihen on graniittiin kaiverrettuna tällaisia kolmioita, jotka edustavat sitten pyhää kolmiyhteyttä. Siinä kolmion keskellä on Jumalan kaiken näkevä silmä, ja sitten siitä tippuu vielä se veripisaroita. Elikkä tämä maalaus on myös seinämaalaus, ja sen nimi on Kuoleman puutarha. Tämän on maalannut myös Hugo Simberg. Tässä kuolemat, eri tällaiset luurankomiehet, pitävät huolta tällaisista pienistä kasveista ja taimista täällä kuoleman puutarhassa. Ja taiteilija itse on sanonut, että tämä kuoleman puutarha on paikka, jonne sielut menevät ennen kuin pääsevät taivaaseen. Ja täällä sitten nämä luurankomiehet pitävät huolta näistä erilaisten ihmisten erilaisista sieluista, joita nämä kasvit sitten edustavat. On myös hyvin mielikuvituksellisia kasveja ja taiteilijan täysin oman mielikuvituksen. Toinen kerros on avoinna vain konserttien aikaan. Yleensä vierailijat eivät pääse toiseen kerrokseen, mutta Emmi on lupautunut esittelemään sitä meille. Hugo Simberg maalasi sitten toisen freskonsa pienemmän, ja sen nimi on Haavoittunut enkeli. Siinä kaksi tuollaista hyvin vakavan näköistä pikkupoikaa kantaa tuollaista haavoittunutta enkeliä. Sillä on pieni veritahra tuolla siivessänsä, ja se on loukkaantunut. Pojat kantavat sitä tosiaan hyvin vakavan näköisinä. Tämä on sellainen teos, josta taiteilija itse sanoi, ettei halua antaa siitä mitään valmista tulkintaa. Sitä saa jokainen tulkita niin kuin itse haluaa ja miettiä sitä, mistä pojat ovat enkelin löytäneet ja minne sitä viemässä ja miksi oikeastaan se enkeli edes on haavoittunut. Ennen kuin Hugo Simberg maalasi tämän freskon tänne kirkkoon, niin hän maalasi tämän haavoittuneen enkelin tauluksi, ja tauluhan löytyy Helsingistä Ateneumin taidemuseosta. Tähän freskoon hän teki sitten muutamia muutoksia siihen tauluun nähden, että hän maalasi tuonne ylös horisonttiin muutaman tehtaan piipun sitten
erityisesti spesifioimaan tämän teoksen tänne Tampereelle, josta löytyi paljon tehtaita ja teollisuutta. Ja samoin on hieman maaston muotoja ja näiden henkilöiden ilme. Lasimaalaukset ovat kaikki Hugo Simbergin suunnittelemia ja nyt sitten näkyvässä kahdessa pohjoislehterin yläpuolella olevassa ikkunassa on aihe molemmissa ilmestyskirjasta Raamatusta. Laitimmaisessa siellä kuolema ja nälkä ratsastavat kilpaa ihmisten kimppuun. Nälkä tällaisella tummemmalla hevosella, joka vähän läähättää sen tuolla kuoleman vaalean hevosen perässä. Nälällä on sellainen vaaka kädessä, joka on sitten viljan punnitsemista varten. Ja nälkä ja kuolemahan ovat sitten suurimmat vitsaukset, mitä ihmisille on voinut aikojen saatossa tapahtua. Sitten taas keskellä pohjoislehterillä löytyy sota ja rauha. Ja siinä valkoisella hevosella ratsastava hahmo kuvastaa Jeesusta ja rauhaa. Ja sitten taas punertavalla hevosella ratsastava tumma haarniskainen hahmo sotaa. Samoin ikkunoiden vierestä löytyy tällaiset pienet ikkunat, joissa ovat kirjaimet INRI, eli INRI, jotka tulevat sitten lyhennys latinankielisistä sanoista Jeesus Nazarenus Rex Judeorum, joka tarkoittaa sitten Jeesus Nasaretilainen juutalaisten kuningas. Ja tämä sama INRI-tekstihän löytyy Jeesuksen ristin päältä, kun hänet ristiin naulittiin. Ja tämä on sitten se tuomion syy, että hän väitti olevansa juutalaisten kuningas. Tässä ikkunassa sitten näkyy tällainen palava pensas, eli Jumalahan ilmestyy Raamatussa palavana pensaana maan päälle. Ja tässä näkyy tosiaan tämä palava pensas, samoin sitten kaksi kyyhkystä, jotka edustavat pyhää henkeä, ja sitten tuollainen voiton seppele, jonka keskellä on vielä risti. Sitten ikkunan molemmin puolin tällaiset pienemmät ikkunat, toisessa on A ja toisessa on O, ja tämähän tulee siitä, kun Raamatussa sitten Jeesus sanoo, että hän on A ja O, ensimmäinen ja viimeinen, alku ja loppu. Eli nämä A ja O tulevat kreikan kielen aakkosista, eli kirjaimista alfa ja omega, jotka ovat kreikan aakkosten ensimmäinen ja viimeinen kirjain. Tässä ovat sitten kirkon urut. Ne ovat todella suuret. Ne ovat alkuperäiset, tosin niitä on hieman laajennettu tuossa 80-luvun alussa. Eli ne ovat yhdet Suomen suurimmista uruista. Ja tuolla näkyykin, että sinne on todellakin ovi sisään ja sinne urkujen sisäänkin pääsee, ne ovat niin suuret. Siellä on vielä paljon lisää näitä urkupillejä, joita tässä kuvissa näkyy, ja yhteensä urkupillejä on uruissa noin 5380. Ja nämä ovat 68-kertaiset urut, kun usein urkujen yhteydessä puhutaan tällaista äänikerroista, niin tämä luku sitten kertoo tästä, että kuinka valtavat ne ovat. Ja täällä urkuri sitten soittaa ylhäällä, tuossa näkyykin hänen soittopaikkansa, samoin siihen näkyy tällainen laulajalle tarkoitettu tila, jossa hän voi sitten urkurin edestä laulaa parvelta. Ja samoin tänne usein tulee sitten konserteissa kenties solisti soittimenkin kanssa, viulun tai muun kanssa soittaja sitten tähän urkurin viereen soittamaan. Ja täältä sitten kaikaa hyvin kirkkoon kaunis ääni. Ja tosiaan tämä on siitä hyvin epätyypillinen urku, tai ovat epätyypilliset urut, sillä tässä urkuri istuu ikään kuin kasvot tänne kirkkoon päin. Yleensä kirkoissa urkuri on kasvot noihin urkuihin päin, ja tämä sitten ainakin urkudeiden mukaan on hyvin epätyypillistä ja saattaa joskus aiheuttaa hieman ongelmia, että tämä urkurin tuoli on näin päin, sillä ääni saattaa tulla sitten hänen korviinsa hieman myöhään, jolloin soitto sitten vaikeutuu.
Tänään olemme saaneet tutustua Tampereen tuomiokirkkoon hieman lähemmin. Jos olet kiinnostunut vierailusta, ovet ovat avoinna joka päivä. Aukioloajat kesäkaudella ovat toukokuun alusta elokuun loppuun, kello 10-5. Opas on tällöin paikalla. Talvikautena kirkko on auki syyskuun alusta huhtikuun loppuun, kello 11-3. Sunnuntaisin tuomiokirkossa on urkumusiikkikonsertteja 7:30 ja artisteja tulee aina ulkomaita myöten. Lippujen hinta on 10 euroa.